Suomen Jousiampujan liiton historian ensimmäiset 3D-ammunnan SM-kilpailut käytiin heinäkuun lopulla Vantaalla, kun Artemis järjesti Petikon radalla täysimittaisen kilpailun pudotuskierroksineen. Kolmiulotteisiin eläinhahmoihin on ammuttu Suomessa kilpaa World Archerin säännöillä ensimmäisen kerran vasta tänä kesänä. SM-kilpailu kokosi Vantaalle 35 osallistujaa. Kilpailun toiseksi suurimmaksi luokaksi nousi yleinen pitkäjousi, jossa mustassa paidassa ampuva riihijousten Esa Lehtorinne selvitti uusinnan kautta tiensä kultaotteluun Artemiksen Jani Lainetta vastaan. Lehtorinne onnistui finaalissa erinomaisesti ja vei historian ensimmäisen SM-kullan pistein 31-23. Pronssiottelussa Robin Hoodin Juha Pärssinen vei voiton ennen Artemiksen Lauri Salmea. Yleisen vaistojousen finaalissa konkari Pertti Raivio espoolaisseuran Robin Hoodista näytti mallia nuoremmilleen. Hän kohtasi finaalissa alkukilpailun voittaneen Timo Leskisen. Raivio ei erehtynyt arvioinneissaan, vaan vei voiton lukemin 32-26. Pertti Raivio, onnittelut yleisen vaistoluokan Suomen mestaruudesta. Historian ensimmäinen 3D-Suomen mestaruus. Miltä tuntuu? Joo, kiitos, oikein hyvältä, näin vanhalta ukolta. Niin, sä oot kokenut konkari maastoammunnassa ja tietysti niin kuin tauluammunnassakin, mutta miltä tämä 3D-ammunta tuntuu? Kyllä tämä tuntuu, tämä on niin kuin kolmas kerta kun on ammuttu ja ne on ollut FFA-kisoja ne kaksi muuta ja ne on ollut ihan mukavia kyllä. Tämä on kiva, kun tässä on vaistolla niin lyhyet matkat. Mikä tästä tekee haastavimman? No tietysti kulmat tuolla metsässä ja kun eläimistä ei saa mitään kiintokohtaa, eli se on vaikea arvioida sitä matkaa. Aivan. Onnittelut, hieno menestys tänään. Joo, kiitoksia. Pronssin vaistojousessa nappasi Robin Hoodin Hannu H. Kari 5 pisteen erolla ennen Sipoon jousten Oskar Matsonia 37-32. Yleisen tähtäinjousen finaalissa kohtasivat Tapanilan erän Timo Rantanen ja Tampereen jousiampujien Sanna Orama. Voittajaksi selviytyi Timo Rantanen pisteen 26-18. Pronssin vei Ramseksen Jari Särkilampi voittamalla Antti Pietikäisen Kajaanin jousiampujista pisteen 31-29. Kilpailun suurimman luokan yleisen taljajousen finaaliin selviytyivät puolivälierien ja välierien kautta riihijousten Pekka Loitokari ja turkulaisseura Arkuksen Lauri Nikander. Vasemmalla ampuva Loitokari oli finaalissa tarkempi ja voitti mestaruuden pisteen 38-35. Pekka Loitokari, onnittelut Suomen mestaruudesta. Kiitos, kiitos. Miten tämä 3D-ammunta nyt sujuu? Sä oot kokeneempi tuolla maastoammunnan puolella, mutta entäs 3D? No ihan hyvä vaihtelu, että eihän tämä nyt ollut vasta kolmas kilpailu, että ihan mukavaa. Ja tämä ihan eri luontoista kuin tämä normaali maasto. Mitä mieltä olit tämän päivän radasta? Kuinka haasteellinen oli? No oli vaikeita rasteja, mutta ei ollut hirveästi noita kulmia, että sen puolen oli niinku helpompi. Aivan. No entäs sitten tämä kilpailu oli hyvin tiukkaa tänään, niin mitenkäs noi hermot sai pidettyä kurissa sitten? Hyvä kysymys. Eikä ne kurissa ollutkaan, mutta kai se johonkin aina nuolet osu. Okei, hyvä. Kiitos vielä. Kiitos. Yleisen taljajousen pronssiottelun käänsi edukseen lähempänä kameraa ampuva Vesa Vaajamäki, helsinkiläisseura Wilhelm Tellistä. Hän voitti Jyväskylän Arto Kangasmäen pisteen 34-28. Kilpailupäivä piti kiireisenä kilpailun johtajan Juuso Heikkilän. Juuso Heikkilä, Artemiksen puheenjohtaja ja myös historian ensimmäisen 3D-SM-kilpailun Sjallin puolella, niin johtaja, mites nyt kilpailu on takana, minkälaiset ensifiilikset? Väsynyt, mutta onnellinen.
Pitkä helteinen päivä, mutta kaikki järjestelyt meni mun mielestä erinomaisesti. Ja pientä hakemista muutamassa kohdassa, vähän niin kuin sääntöjen ja taulujärjestysten ja ampumisjärjestelyjen ja puitakin vähän kaadettiin, mutta lopputulos varmaan niin kuin ysinarvoinen suoritus vähintään. Kerrotko vähän taustoista, että miten teidän seura päätti lähteä järjestämään tätä kilpailua? No se oli varmasti ihan sellainen perinteinen, että joku sai sellaisen idean. Tiedän tämän, kuka tämä joku oli, mutta en sano sitä ääneen tässä, mutta hän se ehdotti tätä ja sitten sitä porukalla pohdittiin tammikuun puolenvälin maissa. Meillä oli talvileiri Kisakeskuksen urheiluopistossa Raaseporissa ja siellä pohdittiin porukalla ja sitten tämmöisen niin kuin ydinporukan kesken päätettiin, että haetaan ja siitä se homma sitten lähti. No mitenkä verrattuna vaikka maastokilpailuun, niin tässä on omat juttus tässä 3D-kilpailun järjestämisessä, niin miten sä siitä, minkälaisia ajatuksia siitä, kuinka paljon se eroaa tai onko vaikeampi tai helpompi? Mä en usko, että se välttämättä on niin kuin, toki niin kuin säännöt on niin kuin eksaktimpia kuin mitä esimerkiksi FFA:n puolella, mutta et kyllä ehkä tämä haaste niin kuin liittyy siihen, että kun tällaista kisaa ei ole kukaan Suomessa järjestänyt, eikä myöskään meillä Artemiksessa, niin paljon semmoista, että piti sääntökirjaa lukea ja mietitään sitten, että miten se asia tehdään ja semmoista, niin kuin, semmoista säätämistä, joka niin kuin seuraavalla kerralla sitten varmasti olisi paljon pienempää. Joo, mutta hienosti onnistui tämä tienraivaus. Kerrotko vielä noista pudotuksista, että teillä oli tuossa ahkera taulutiimi, joka järjesteli jokaisen rastin uudestaan, eli kertaakaan ei siis ammuttu samaa rastia, ei myöskään uusinta rastilla, niin kuinka hyvin saitte homman pyörimään? Meillä oli neljän hengen tausta- tai ratatiimi, jota veti ratamestari Osmo Rantanen, ja herrat hoiti hommansa erinomaisen hyvin. Ennen pudotuskierrosta he vaativat tai varasivat noin puoli tuntia ja sitten ennen semifinaalia ja finaalikierroksia noin 15 minuuttia ja miehet veti tuolla hikihatussa, löivät paaluja paikalle ja se oli kyllä todella hyvin Osmon puolelta sitten suunniteltu ja johdettu ja etukäteen mietitty se kuvio, mutta kyllä tämä päivä oli silti pitkä, vaikka kaikki meni aika nopeasti. Ihan varmasti. Hieno homma, hyvä urakka ja lopputulos erinomainen, niin kiitoksia järjestäjille. Kiitos, väsynyt, mutta onnellinen. Kiitos. Tarkemmat tulokset SM-kilpailuista löytyvät osoitteesta www.sial.fi.